Ai niin, ja tässä mun pitää ohjata muuten vähän enempi. Niinkö? Ihan niinku noitten niinku nappien painamisen suhteen, niin miten tästä päästään salakenttään. Ja tää hoidetaan tietyllä pienellä rutiinilla. Ei ihan täysillä, mutta tosta tulee heti ihan vitusti porukkaa. Eli koska tää on Doom, totta kai se tulee vitusti porukkaa. Tuo on valmis ampumaan niitä, eikä minua. Ui perkele! Niin? Oi, se tuli joku näkymätön! Jösses! Tässä se on kans aika pitun kova. Ai vittu lataus. Ei mennä tästä vasemmalta. Mä menen oikealta. Joo. No täällä ei ollutkaan enää ketään. On täällä sininen ovi, mut meillä ei oo avainta siihen vielä. Jep. Ei jatko huutamista, vaikka me potkii sitä hengiltä. No mäkin käyn vähän potkimasta. Okei. Kaikki itemit otetaan. Jos toi on... Sä oot oppinut duumaajaksi jo, pikkuhiljaa. Oota hetki. Se joku jäi kitumaan, se pitää käydä monottaa. Mites toi sininen pallukka? Okei, se saadaan myöhemmin. Siellä saat sen kohta. Okei. Mäkin tarvisin täydennystä helaa. Ei, täällä on joku nappi, tarviiko sitä painaa vielä? Älä vielä. Okay. Me hoidetaan täällä sen yhden jutun, paitsi että... Hetkinen. Niin, meillä ei varmaan sinistä avaintoa vähän niinku haiskata siltä. Tässä on sellainen salapaikka, missä me pääsen niinku helpottamaan meidän elämää vähän matkaa eteenpäin. Niin älä ammu siitä nyt, me yritän nyt toimia helvetin... Nohevasti. Testi. Eikö okay. Vittu? Kaikki muut kuo... Kiitos Brutal Doomin, mä en ottanut muuten osumaa. Hämmentävää. Normi Doomissa mä olisin ottanut ihan helvetisti runtoa, et mene sinne. Mä näytän sulle paikan, mihin sä jäät oottamaan. Kyllä, äiti. Jäät katsomaan tohon suuntaan ja sä oot valmis ampumaan ihan just memen painamaan sen siis tohon napin suuntaan. Sinne se yksi tyhjä seinä, mikä siinä on. Sä näet kohta. Oi! Noin. No metsi hoiti. Siellä on vielä lisää. Älä luulekaan, että ne loppuis kesken. Mäkö hätyttäen ne tohon keskemmälle. Sitten se tynnyri. Noin. Jätkään nyt duumaa ihan kunnolla. Hyvät tulee perästä heti demonia ja kaikkea, mitä tuolla on. Ui helvetti, näkymätön kaveri. Okei, joo, tässä... Hei, vittu! Mulla oli... hyvät neuvot sulle. Joo, tapas se. Kunnon pro-tippi kyllä, että en olisi kyllä arvannut tätä Doomista, että se pitää tappaa. Elää vitussa. Hei, sä haluaisit sen niin sataa helaa, tai sen sinisen pallon. Tuu seisoo tähän näin. Mä tuun seisoo tähän. Mitä? Ui vittu! Jätkä hyppi! No... Jätkä löi oikeesti! Ei kun me meinasin noita niinku... Rehellisiä niinku... Salapaikkoja, mitä tässä on. No tää peli modi mahdollistaa hyppimisen, mä käytän hyppimisiä. Ota toi! Wow! Kuitenkin tarvit sitä enemmän. Tässä toi kuulosti ihan niinku... Varhaiselta dubstepiltä. Wow! Vittu. Satana shifti meni vähän pomppimaan. Ja... Ai niin, mun piti kokeilla sitä hyppipotkua. No se meni kyllä ihan reisille se homma. Joo. Se pitää löytää se kohta kyllä. Ja täällä on tällainen pikkunen paikka, mistä juostaan. Niin on täälläkin, mutta mä en pääse siitä, voi perkele. Siitä! No mut se... Vain siitä. Sori, että mä en sanonut tarkemmin. No, kyllä mä nyt vähän syytä sinua tästä vastoinkäymisestä. Minä otin nyt ensimmäisen minikanini nytte. No, okei. Okay. Ota kaikki ne pullot ja kaikki ne pallot, mitä ja siinä on. Mä ihmisiä enempää kyytiin. Ai, okei, näin. No, ne pikku itemit saa aina kaikki. Mennään tänne päin. Okei. Okay. Tää on taas hetkinen. Hetkinen.
Ota tossa noin pikkuhetki, me käyn. Mut kun ottaminen on tylsää. Voi vittu, unohtu painaa yksi nappula täällä näin. No hitto, mennään painaa naurunappulaa sitten. Joo. Tuus mä kyydis vai eikö mä nyt ihan oikeesti venaamaan? Jäit oikeesti. No eikö sinne noussu nyt? Nousi, kyllä, sisi. Sitä me just lähdin hakemaan, mene sinne vaan. Tai itse asiassa, älä paina siellä mitään nappulaa. Okei. Okay. Me sieltä vaan, sieltä tulee yksi hissi. Me jatkaa tästä toisesta ovesta, se tuut sitten sieltä niinku sellaisena apurina. Ui, perskele! Sun. Ja ohi. Tällä on helvetin monen niinku lössi tulee tappelemaan, mutta sen jälkeen tulee sellainen niinku hissi vasemmalta. Täällä on nappi. Okei, mä en koske älä siihen. Siinä vasemmalla on sitten hissi. Tossa. Me on siihen tappanut nyt yhden tyypin. Sen ylös. Mihin vittu ylös? Hissistä. Onks mä... Mihin vittu saa tätä mee? Mä en ymmärrä ollenkaan. Okei, no me tuun sinne, sinne päin. Koska me en nyt muista millä napilla mie pääsen katsomaan, että missä kohin sä oot. F12. Vittu! Hyppäsin vittu sinne vitun liemeen ja mie kuolen tänne näin. Onneksi me saan kaikki takaisin. Onneksi me käytetään näitä mutaattoja. Eikö sulla, joo, F12 se me pystyy kaverin kameraa kattoo. Mutta kun me vaihoin sen kanssa, sit mulla on jotain limaa tossa näppiksellä. Eläpä kerro enempää. Tähän näin vaan. Tähän vaan. Joo. Hypätään tonne keskelle. Tai no voi perkele! Ota hetki, minä hyppän tonne keskelle ja nostan tonne, että se ei tuota mitään vahinkoa. Okei, juokse, shifti pohjasta juokse tänne. Ei, no, mä niin. Hyppäsen. Ota! Tää on tällainen paikka, että tässä pitää heittää niinku vittu sinpa. Missä tuon sait? Okei, mitä niin hirveetä siellä takana oli, että toi sinkohomma piti tehdä? Siellä on räjähteitä ja vihollisia. No totta kai sinne mutaa. Au. Kai sä nyt tiedät. No, nyt tiedän. Vähän pehmentää. Itse asiassa Doomin musat on kyllä aika kivat. Hmm? Tosin ehkä mun mielestä kaipas vähän ehkä enemmän tota... särökitaraa. Mut tää on aika tunnelmallinen bi... Just niin kuin... Se on taas aika helvetin pimeetä. Täältäks pääsee ulos, kyllä. Oh, tämähän on vailla valosaa verrattuna siihen, mitä se niinku yksin pelissä aikana on vaikuttanut. Et silloin kun minä olin nuori, niin... No, helvetti 10 vuotta sitten. 20? 20 vuotta sitten! Vittu, että me pelataan 20 vuotta vanhaa peliä. Ei no, ihan no. Täysin, mutta kuitenkin. No, niin, kun on retroparrat. Kyllä! Ja eikä tää ole vanha peli, hämmentävää. Eikä tää ole mitenkään... No, sorry. Nyt menee aika hyvänä yhteensä. Mitenkään ei ole ruma peli ainakaan. No, en nyt tiedä, kun kodijonnethan kyllä rupee huutamaan, että yhden muuta kuin ei ole realistisia varjoja ja Hitleriä ja mitä ikinä ja... Tää on niin paljon parempi. Niin. No siinä ei juuri vierannut, ettei heittämällä puolet katsojakunnasta. No. Anteeks vaan, mutta... No mutta koska Hitler, niin. Niin Kuuntelee tätä musiikkia. Mä koko ajan. En mä voi välttyä käsiltä. Mulla on niin hiljaisella. Täällä paina tuolta mitään nappulaa tuolta exitistä, koska se ei oo meidän exit. Gasp! Sulla on joku vaihtoehtoinen tarjous meille. Ota ne nappi. Tota nappia ei paineta. Ei paineta. Okei. Okay. Ota toi vielä toi. Mikä? Tänä minä otan sen. Niin. Armpi. Koska item counteri. Pitää saada 100%. Voi että. Sä avasit ton kappas. Se tulee tosta niinku liikkumisesta ja näin pois. Nyt mullakin on myöttörisaha. Noni.
Onko sulla keltaista avainta? On. Hyvä. Luulet vaan, että tiedän milloin se on kerätty. Mulla ei ole mitään havaintoa. Mikä vittu on tuo? Brutal Doomin hahmoja. Tässä on jotain NPC-kavereita. Tässä ei ole mitään näkymättömyyttä. Tässä on kavereita, jotka pystyy pelastamaan. Okei, onko tää nyt... Tää ei ole vielä se meidän exitti kuitenkaan. Ei. Missä on yksi vihollinen? Se on tällainen, koska kuulostaa siltä. Se on varmaan tossa ihan nenän alla. Eikö... Onko se joku näkymätön kaveri tuossa pihalla? Mä menen alta pois ennen kuin sä tapat meidät molemmat. Pääsääks me tohon pihalle jostain? Ei. Kyllä se taitaa olla kyllä jossain siellä, koska mä en puolesta enää täällä. Onko se nyt niin tarkkaan, että saadaan 100%? No ei se nyt tässä tilanteessa enää. Se pääosin se on tapettu, että kun siellä ei näkynyt oikeesti mitään enää. Okei. Okay. Mennään vaan. Oi joo. Itseasiassa mä otan singon. Hetkinen, mitä? Tässä pystyy työntämään näitä tynnyreitä. Wow! Mieleni on puhallettu. Hetkinen, pystykö niille tekemäänkin jotain? No ainakin ne pystyy työntämään. En mä tiedä, mitä sä tekemisellä meinaat. Niin kun... Voin niille vittuillakin. No. Haista sinä tynnyri, paska! Sinä oot ruma ty... Go fuck yourself! Ruma lihava tynnyri! No niin. Nyt ollaan vittuilta tynnyrillä. Bonuskenttään. Joo, kun tähän ei tule enää mitään niin tilasta, niin... Joo, yksi jää nyt tappamatta, niin... Mutta seuraava kenttää! Jatka vaan.